Hyi, nyt minä alan täyttää se oikein hienostuneita pikkuannoksia. Tämä maksaa miljoonia euroja. Ja puhukaa nyt jotakin. Minulla on leteälakki. Leipää. Nyt syöttele. Ja heti. Sä kutistut. Ja minä kaikkia. Ja minä vittu tette töitä. Ja Haluat tätä lapiota. ja minä olen vitun läski. Ja minulla on kaunis saksalainen naama ja joo, syökää. Naama. Hyvä. Nyt minä lentää lakki, joka syö. Minä, joo. Mulla on kuokkaa. Oi, onpas sinun lättiä seksikäs. Mä vaikka kurkasta juo tässä. Oi. Joo, suu leikkuu. Oi, kyllä tämä henkselit on niin kivoja, kun minulla on niin isot housut, että varmasti pysyy ylhäällä. Joo. Mä juon jotain. Tässä on hyvä. Mitäs vittua? Tässä on animaatio. Joo, mitä vittua mä meditoin jotain. Ja vittu soterot. Ui. Ruoan. Minä syön tämän vitun sangon, koska se on niin ruma. Joo. Ui. Mitä vittua? Puhukaa nyt joku. Tahdotko olla nussia dinojen, kaikki runkkaamaan Apukaan se, jee. On Tahdotko olla nussia dinojen, ota nämä Mennään mukaan kortteja jotain. rukkaamaan. Joo, ja mitä? Joo, kortteja, joo, tosi siistiä, jee, jihu ja kaikki. Liekkejä ja... Ultimate Scale, turri, orgia, ei kun mitään. Jee, juu. Hollanti. Scaleis. No, sorkun. Lallalla. Tori sykerry. Roar. Voi ei dinosauruksia minua pelottaa. Jurassic Park. Ruoan. Vittu tämä pätkii. No, ei saa pätkiä ja... Me tanssimme kaikki täällä näin ja nuo dinot hypivät tuossa ylhäällä. Nyt papparanera LSD-trippi. mukaan kanssamme juhlimaan. Dinosaur King. Ja mitä? Tämä ruutu rauhoittuu, niitä ei edes nää pätkis niin paljon, joo. Siis. Tuossa on talo. Jaa. Tuossa tunti jossain Onpas hassua. Todella hassua kyllä. Te katsotte siellä, katsotteko te pornoa, näyttäkää minunkin, onko siellä fonipornoa? Nyt heti näyttäkää minulle. Katsomme pornoa sinusta. Ei saa. Minä pistän ne vittu pänniin ja minä lähden tänne. Ei, kato mitä siisti. Oi, on kyllä siisti. Kukas toi tyyppi on tossa? Se on minun poikaystäväni ja minulla on Manne ääni. Joo. Joo, ja hän on jännä ja... Joo. Mitä jos harrastaisimme syrkkejä? No ei. Joo! Kiva! Joo! Hei, kattokaa minua. Joo. Ihme. Ossi turpa kiinni. Dinosaur King. Dinosaurus kuning. Mä tykkään ihan sikana sun letissä. Millaisia voi ostaa? No ei vittu mistään! Niitä voi ostaa S-Marketista. Niitä saa euro 50 ja kaikkea, joo. Saat tästä mun geneeriset animat kaupan päälle! Älä Joo. tiedä mua huora. Esmeralda lol. No ihan fake, mä ostin ne jostain S-Marketista! Joo! Ja tässä vittu... Pitäisikö liepornoa? Minäkin haluan katsoa jeejuhu ja minä olen geneerinen anime. Se on itselleni korealaisen turipornolehden. Joo. Monella on vittulisot penikset, ne saavat laukeamaan sateenkaarispermaa. Vittu sä olet sekaisin! Mä en ymmärrä, miksi mulla ei viturumaa tukkaksi kerkelee. Si hoilmartta, täti. Mennäpäs tästä runkkamaan. Älä Se on Lensakers. Joo, moro. Voi vittu. Täällä on
Puuhamaa on paras paikka. Puuhamaa on iloinen. Käykää. Me kävelään tälle, koska me ollaan niin hienoja. Joo, ja minulla on anime-sähkäri kampo. Var. Joo, minä puhun jotain ja täällä on. Katsokaa näiden perseitä. Jee. Onpas hauskaa. Jee. Mennään panemaan joitakin. Joo, mennään vaan. Jee. Miksi mä saa tulla? Vittu mä vihaan teitä. Puukkonen tuli. Hei, Joo, me mennään tänne. Menemme tästä. Tulkaa, Ei mennään, tuu mennään. ikävä. Jee. Minulla on niin pienet rusinat. No siis me voidaan harrastaa seksiä. Hei, eikö sulla ollut Manne ääni äsken? Mitä tuliko äänenmurros? Joo. Hei, kato mun käsin on tälleen vammaisesta. Hei, kato, nyt on tälleen. Voi vittu. Miksi mä oon saanut miestä? Koska ääninäyttelijäni vaihtui ja vittua ja saatana vittu minä olen Jutta Snyder, asun suossa ja saissa ja naisosakkeessa. Oi ei, eikä tuolla on naisia. Onneksi ei oo. On. Vajaa täällä, että me kaikkia 4 vuotta. No niin, minulla on tässä takki näin ja puhun juttuja. Porka kiinni, minä olen pätkä ja saatana. Minä olen tällainen vitu jurppa. Sä olet niin pieni. Ja mä en edes puhu sulle kylläkään. Miksi tuolla kuviksella on siniset hiukset? Minulla pitäisi olla siniset hiukset. Oi saatana, nyt telotetaan säkkiä. Joo, mä tykkään kurosta. Mä pornoa ja vittu tossa on ruokaa, niin lentää täällä. Lentää ruokaa sossiakin tossa ja on se hyvä, nyt mä oon ihan läski. Joo. Pornoa. CS. Minä vittu, minä nukkaan. Arruar. Bling bling. Bling bling. Joo. Heijastin. Nyt. Nyt. Käyttäkää heijastimia. Terveisin liikenneturva. Joo. Oikeus on sitä, että jotain. Ja minä ammun tuon piupaapyssyn eli sormellani. Mä käytän piupaapyssy! Vittu tää on siistiä ruokaa! Ruokaa! Vittu härrämä. Oi. Maailman pyörä. Minä siellä ensi kertaa tanssun. Oi vittu. Tää menee liian kovaa, hidastakaa. Tää hymy. Ole hiljaa, minulla on Saatana, nyt hidastakaa, jumalauta. En minä osaa tätä käyttää, ole sitä hiljaa. Vittu. Olen iloinen. Ei. Olen minä dinosaurus. Munia, mitä vittu? Ostakaa munaa. I'm going to eat you. No vittu, mitä? Saamari Esmeralda. Söisi meidän Minä tapan teidät. Oi vittu. Se Tämä oli minun ihan hattu ei ole hirveästi, ei yhtään mennä enää mukava. koskaan sinne. Minun partani kuoli. Me juoksemme. Tuolla on jotain tyyppiä. Minä en ole vanha täti, minä olen vanha täti. Oi Jaa. vittu. Täällä on ihan tylsää, mennään visuun. Mennään nussimaan. Dinosaurus. Sauruksia me reehumme täällä, rapeamme kaikki ihmiset ja kaappaamme vallan. Skateboard siis. Lähdetään dinosauruksia. Oi joo, niin paljon raiskattavia dinosauruksia. Joo, se on siistiä, joo, mitään. Joo. Nyt meidän pitää teritä, mutta kun meillä ei ole mitään, mitä tehdä mitään ja mitään. Tämmöiset pienet Oi. rusikat. Sä haluat sinulla minulta Oi pesää. vittu, kato näitä dinosauruksia. Niitä voi panna niin paljon kuin haluaa. Ilmaiseksi. Mä tein sulle tämmösen piupaapyssyn, otat tästä, painan nappia, se räjähtää, vittu, tää on ihan sekaisin, eikö olikin joku vitun GPS, menee kappi. Mä vietin tän tonne. Minä olen lentelakki poika. Minulla on lasi. Tauko tulossa. Miksi se tämä ihana porno lopui? Nyt pitää katsoa sinun. Koiria. Tule nyt kivoja koiria.
Juu, ne oli kivoja. Saanko minä silittää niitä? Roar. Roar. Joo, jotain. Ja Minä vittu. vedän tätä vipua tässä näin. Se on jännä vipu, se on pointless vipu. Älä vittu menkää sitä, kun minäkin haluan. Katso minun perseetäni satana. Oi, Tamagotsit. Game Boy. Minulla on lentää ja minä juoksen. Roar. Voi vittu, mitä paskaa. Nämä dinosaurukset syö meidän sushit täältä. Ei jostain karkuun. Minä juoksen, minulla on henkselit. Voi vittu, mitä helvettiä nyt on tapahtunut, vittu saatana nyt äkkiä jotain tekemään, mitähän, joo. Oho. Ei mikään dekodi. Oi. Ota tästä piiskaa. Mitä vittu? Nyt siitä tuli kortti ja minä vein sen ja hattumies ei saa minua kiinni. Minä puhun tässä näin, minulla on pienet rusinat edelleen. Älä puhu transurakkaani. Meillä on somari keittiössä. Voi vittu, kato tätä korttia, tää on niin vitu eeppinen. Ja edelleen puhattu. Se on heijastin ja liikenneturvaa. Hei, mennään vuoristorataan. Minä rakastan sinua yli kaiken. Kerrankin Älä vuodessa vedä, voi vittu, mä tulin kyytiin, mua pelottaa. Voi vittu, tää meni päälle, Roar. Nyt se istuu minun päälleni, ei! Siitä muuttuukin heijastin. Liikenneturva. Voimaa. Dinosauruksesta heijastin. Jee, nyt miten tää tapahtui jotain siistiä ja mitä. Joo, ei voi tehdä mitään. Tässä tää on niin siistiä. Budjetti loppui kesken. Jee. Downgradetetaan dinosauruksia. Vitu versio 0.1. Joo, Jee, robotteja. Ne saatana runkarit vei kaikki meidän heijastimet, nyt me hakataan ne ja raiskataan ne. Köhköhkä. Joo, ei tässä mitään tehdä, me ollaan kuseessa ja kaikkea ja... Mitäs tuolla? Lentokone. Hei vittu, tulkaa, ottakaa tosta nyt tänään tää tilloja teille. Yllätelläkö kyllä Oi sähköviippaat. vittu, nyt saatiin tämmönen vitu siisti masina. Nyt minä penetroin ne dinosaurukset tähän ja sitten nyt tapahtuu paskaa ja... Siisti, penetroidaan. Monikeräilykortteja. Joo, no niin. Joo. Niin väsynyt, että teidän pitää antaa puhtia minun takareikään. No niin, Pony Power activated. Digimon voimaa. Me vedettiin tästä läpi ja nyt on tapahtunut tää siistiä efektiraskasta mitä. Joo. Siistiä flasheja, 3D-animointia ja mitähän. Te tapatte kaikki Pokemon-korteilla. Roar. Dinosauruspornoa. Skeilipornoa, mitä? Takaa karauhoja rapetus. Roar. Minä heitin sinut. Minä olen voittamaton. Digimon. Nyt siitä tuli heijasta. Voittamaton Digimon. Hävisit peli. Kurtteja jeihu. Nyt tässä täällä tehdään siistiä mitään joo. Minulla on lakki. Ei. Hei lapset. Ja minulla on Tamagotchi. Ei, saako täältä tikkareita? Osa tunti. Jee! Jes. Ette saakaan sitä lelele. Roar. Saatte tämmösen. Roar. Rrrr. Jaa, no älkää nyt viittikö ihan paskoja, joten haistakaa te vaan kuule. Miksi tämä menee suunnilleen niinku vauhdilla 1 kuva per 2 sekuntia? Koska tämä on nykyajan anime. Voi vittu. Roar. Ei ole perusteja tekodin. No niin, nyt minä käynnistän penetraatiolaitteen activated. Ja nyt minä vedän tämän kortin ja se on niin vitun siistiä. Kotsilla työkkää, ei se olekaan Kotsilla. Penisvoima aktivoitu. Joo. Ja syön tulta. Lork. Voitko niin jogurttivoimaa? Kun mä en osaa käyttää tätä. Jukio. GX. Nyt jotain vitu. Siirtymää!
Vitu Esmeralda. Nyt tulee nyt tämä kotsi. Connection. Voi ei. Ei tullutkaan Vitu, tälle häviätte. Saan lasit. Ei. Minulle ruokaa teille kaikille läskille kakaroille. Minä olen se. En haluta sun leipiä, viturukka. Mulle leipiä, karkki. Näin pois. Sitten Anna tommonen mulle piisä syödä. on totta kai Leipää. Joo. Nyt aktivoimme mitään jotain siisti voimaa nyt. Käytä jotain. Useat Huntersokit supereffektivejä kuuli, haha. I did choose. I pick nose. Joo. Sinne Mitä? pieni kipiä. Siitä tuli heijastin. Myös vihreää voimaa tulee tästä. Täällä. Vittu mä rekisteröin Esmeralda häntä. Joo. Minun henkselini. Oi vittu. Nyt minun hiukset. No niin. Me voitettiin. Voi vittu, me voitettiin, no jee. No Ei saatu edes kunnon Aivan expoita on perseestä. Oli kyllä ihanaa, vaikka minun kohta. Oh, juu. Minulla on punaiset posket, koska syön omenaa. Minulla ei ole vieläkään sitä. Me ei saatu taaskaan. On. Suppe. Minä en halua nyt. Katsokaapas veimme, vielä hävittiin peli taas. No ja hävittiin, mutta siis niinku... Mulla on Hands up. vihreät hiukset ja se on pääasia. Minä vedän itseni jo, minä olen masentunut. Nyt tule tänne superhinnomena kanssa. Ne panee yhtä rakettia mitään. Rakettiorgiat. It's the final. Kuut. Ja nyt me häipäistään taas. Pum. Hävisit pelin. Mitä joo? Olipa älyväläys. Uilotult, tässä on jännää. No, miksi tämä teksti tulee liian monta kertaa tässä animessa? Ei mitään järkeä. Koska puberteetti. Minun hattu. Juu, minä olen niin eroottisen ruma. Minä hyppään justi tätä alas, jos et ota tuota hattua pois. Täällä on paljon raketteja, minä rakastan niitä, minä haluan tunkea ne perseeseeni. Nyt tämä joku... Oi vittu, mä muutuin, mitä helvettiä. Loli. Oi, läpi nyt voidaan rakastella, koska olen 50 vuotta nuorempi. Voitit pelin. Vittu, miksi mulla on niin kauhea pystytukka? Koska anime. Oi, vittu mä näytän hyvin eroottiselta. Oi, mikä vittu tämä on? Huuliharppu. Ja. No niin, nuuskis aika alkakoon. Joo. Tylsä luontodokumentti activated. Oi, mä tänne Jurassic Parkkiin. Joo. Nyt täällä alkaa tosiaan, nyt alkoi täällä Ylen villiluontodokumentti ja nyt se loppui jo, mitähän. Joo. Oi, Viagraa, kiitos. Mä pidän siitä. Ripestönde. Oi vittu. Minä olen kyllä niin kuutteminen. Se on kyllä aamustandislaatua, että joo. Vittu saatat rumalta. Mä pidän enemmän miehistä. Oi, no niin, nyt vedän tässä hamppua. Ja nyt me näytämme dokumenttia dinosauruksista huvipuistossa ja joo, mitähän, joo. Huomaa on. Ja nyt Ylellä on lähetyshäiriöitä ja taas tylsää dokumenttia, lalala. 50 miljoonaa vuotta sitten. Joo, se on jännää ja joo, ja mitähän, ja joo. Jolla eilispäivänä dinosaurut selivät ja elävät vielä kiinni. Ja kohta siirrymme kiinnostavampaan ohjelmaan, koska Ylellä on ihan tylsiä ohjelmia nyt Altamen Pasilan ja mitä, joo. Mutta täällä on silti tätä tylsää dokumenttia ja niin joo. Ja nyt ne karjuvat jännästi ja mitä. Tämän jälkeen My Little Pony Friendship is Hei made. lapset, Agapia tuokaa minua. katsomme. Hei. Hei.
Käy. Seuraavaksi My Little Ponyä ja On sitten sun on kohta. hienoa ja mitä. Tupannut vai Agabio Dupping Team?